No niin, hyvää viikonloppua kaikille ja tervetuloa Peräjärvelle taas. Nyt jatkuu mission päkki, koska eilen oli välipäivä. Ja nyt tässä ihan aikaa suvettaan suoraan hommiin, koska tekemistä riittää. Joko me käydään vetämässä tänään yksi veto kiihdytyksessä tai sitten huomenna, niinku videolla. Katsotaan, miten se niin menee sitten, miten tämän auton kanssa menee. Se riippuu ihan siitä. Tuolla on pari mutteria, joo. Niinku eilenkin piti tulla video geokesteristä, mutta oli laittanut se video niin ajastettuna, että se tulisi tänään vasta sitten, eli vahinko kävi. Mutta se video kuitenkin tulee sitten tänään sitten. Ei hätää. Tänään tulee sitten kaksi videoa. Eli nyt on keppi kiinni. Ja nyt laitetaan vähän tavaraa tänne kyytiin. Nyt tässä niinku pelissä on perjantai-aamu, eli kiihdytyskisa on alkamaisillaan. Nyt meidän piti laittaa se skippi tähän nyt niinku auton huoltohommaan. Eli time scale, sit otetaan tästä skip repair workki. Minä painoin toisen kerran varmuuden vuoksi. Nyt on niinku auto. Nyt on auto niinku laitettu tavallaan virityskuntoon, se on säädetty. Eli seokset kaikki on kunnossa, venttiilit on säädetty. Ja se on vähän laitettu virityksiä, ja sitten se niinku muutama heppä tullut lissaan. Tai tämä, mutta ei tämä, eikö toimiko tämä? Piti tämä toimia kyllä. Vähän on jännittävä, että tuleeko tosta hommasta yhtään mitään sitten. Koska niinku tiedätte, että tätä moottorin on itse kasannut. Meillä muuten puuttuu toinen tuo juttu. Eli akun napahomma puuttuu. Missähän se nyt se johto sitten meni? Tää on onneksi mä otin mukaan se huhhu. Miettikää, kun tuota olisi otettu mukaan. Että semmonen. Onneksi mä otin, kerrankin oli, oli järkevä. Onko nyt tuolla tuolla startit niinku... Mä sanon startit kaikki kiinni. Mä en tiedä, miksi tuota ei ole laitettu ollenkaan, mutta olisiko vahingossa jäänyt laittamatta. Tai sitten tähän etetty, että itsekin jotain tehdä. Eikö mitään, kumpa se nyt tuli? Eikö tuohan se tulee se? Mutta niin kuin nyt kiihdytyksessä, niin jos ei päästä läpi, niin sitten niin kuin en mä rupee viikkoa oottelemaan pelissä uudestaan, vaan mä otan saman tien sitten niin kuin tavallaan se homma niin kuin tavallaan niin kuin kelaan sitten taas sen viikon tai otan pari tuntia taaksepäin. Tai se voi olla niin ajoissa, että kerätään sitten seuraavan jakson, ei niin kuin päästään niin sitten seuraavan jakson sitten niin kerätään ajaa uudestaan samana päivänä. Mitä nyt helvettiä? Ja miksi se nyt ei kipiin? Eikä niin mennä tuossa tuon napaa toinen kiinni. Mutta hyvä, että ainakin kipiin on, se on melkein tuon virtaa akussa. Tai jossain edes virtaa, että ei ole ihan tyhjä. Nyt vaan sitten vähän tuo kiinni. Että meillä oli puhetta näitä konepeltiä. Mä voin laittaa sen tähän kiinni, mutta en nyt rupea niinku laittamaan millään enempää. Se on niinku tuolla. Aha, mitä helvettiä. Miksi ei pysy mukaan? No se pitäisi pysyä tässä niinku paremminkin kiinni. No, tämä on taas tämän pelin tämän omaa pelleily sitten, että ei löydy ollenkaan sitä hitboxen. Se löytyy tuolta. Mä painan konepeti lentää tänne, okei. Tämä peli kyllä yllättää välillä aina. Eikä niin aina positiivisesti yllätä. Miten niinku tämän pelin, että mä hitboxin juttu voi näin vitun sekaisin aina? Välillä se niinku konepeltä on naapurin pihalla, se hitboxin välillä se on tässä autossa. Niin miten sehän voi heittää niinku 100 metriä niinku vaikka niinku parin jakson välillä? Aina se on nyt sun tutsi on jo erikvaa se hitboxi. Tai joo nyt lähettää, katsotaan tuon mukaan, että auto toimii. Jos ei toimi, sit tulee niinku pitkä ilta tästä. Okei, starttaa. Sen mä tiesikin, että se starttaa käytännössä, kun meillä on tuolla tuore akku. Mutta lähteekö käyntiin? Lähti, okei.
Nyt taas paasaa sitten sen verran, että todennäkö tosiaan ei ole näköjään virtoja. Voit sä laittaa periaatteessa, ottaa riski tämän kuolettoon sähköiskuun. Tosiaan kun mä en tiedä, mikä on esimerkiksi kansipahvin tilanne tai männän tilanne, mä en uskalla, että hirveesti varmaan nyt tuonne kauppalle mennessä kaasutella. Eli mihinkö se nyt tuli se kohta, kun mä aina unohdan se tuossa. Nyt saattiin. Tuhan sähköisku voi kuolla nimittäin. Okei, eli... Auto tuntuu olevan niinku... Niin sanotusti mintissä, eli kaikki tässä niinku... Toimiipa. Unohanko mä muuten ottaa se, katsotaanpa nytte. Onko mä nyt niinku ratarenkaat alla? Laitinko mä sen huolen, etikö mä sen pois? Okei, ei oo ratarenkaata, joo. Eli mä en varmaan sitä huoltoa ottanut sitten. Jos otin, niin sit se ei toimi niiden laitto ilman, että otan renkaat pois autosta. Miks mä saan vaihetta päälle? Ei vittu, eikä meillä tuo vaikea pehtänyt irti. Nyt lähti, mitä onks se niinku... Eikö se saa kytkin paskana, kun toi, mä en saanut vaihetta äsken päälle ollenkaan. Ei jumalta, se on kytkin niinku remppaa eessä. Joo, nyt pitää olla tosi varovainen. Nyt heti taas vapaalle. Mitä vittua? Miten se niinku yhtäkkiä ne kolmosta tiputtaa vai kakkosta, niin heittää vapaalle tuo auto? Niinku mitä ihmettä? Taas! Mitä tässä tapahtuu tässä autossa? Onko tässä joku trolli oikeesti? Mä ajattelin, että nyt en jotain niinku mä ymmärrän tässä oikeesti. Nyt voin vaan ottaa, mä en itse saa trollaa ollenkaan, koska mulla ei varaa trollata ketään tällä hetkellä, kun mä saan auton kyydissä. Ja taas sitä riskistä mä niinku hajottaisin tämä auto. Nyt mä niitä ykkönen, kun mä laittoin. Kakkonen. Nyt mulla on vaan niinku kaasupohjassa aina. Mä en koske millään mulla niinku yhdellä soimilla ota näppistä. Tää välillä ehkä tietenkin käydä vähän, mutta mä niinku taas kohta vapaa päälle. Ja meni taas. Joo. Niin kuin ikinä mulla on tämmöistä pelissä käynyt. Että se heittää yhtäkkiä vapaan päälle. Eli kun niinku asetuksessa on niinku pintattu jotenkin väärin nyt, että se jotenkin... Ei sekään kyllä maasta, kun mä en painan vaan yhtä näppäintä. Se taas niinku heitti vapaalle. Mutta jos meillä on kytkin paskana, niin sekin ei kyllä tälleen ollut näin pahasti niinku mennyt. Että nyt niinku se kohta kaivattaa niinku oikeesti katsojilta taas apua. Ja mitä täällä tapahtuu. Koska autohan on muuten niinku... Tehoja on selvästi. Ei mitenkään pätkittää pauku. Ja taas! Mitä vittua?! Ei mä ikinä käynyt pelissä tämmöstä oikeesti trollia, että auto menee yhtäkkiä vapaalle. Tämä on näin kuitenkin, jos on jossain komediafilmistä lähtikin. Mä sanon vihdoin auton kuntoon. Välissä on ollut niinku viikon kipeinä ja sit sä niinku grindannut tää peliä. Tehnyt töitä kaikkee, pelleily. Nyt vihdoin tässä kohdassa, niin tämä auto on tämmönen sitten. Joo. Tää on neutral none. Rutsi on niinku A:ssa. Ei mä missä kohdassa A:ta painanut. Mulla on muutenkin autoklutsi päällä, mä tarvii kytkintä käyttää tätä A:ta. Eli tämä on niinku neutral. Eli tämähän on niinku vapaa. Sillä ei ole niinku mitään pintattu tälle ees. On vaikka pinta joku ihme näppäimi tälle, niin... Mä otan left altin tälle. Ja sekään et toimi. Mä painan sitä. Joo, voi paskaa. Nyt mä en niinku panna mitään. Mulla ei niinku käsi läppäimeksi ollut. Nyt se taas. Eli se ei oo kiinni tosta, että mä olisin joku pintattu väärin. Koska mä en niinku tiedä, voiko niinku...
Eli monesti kun ainakin on kun save, jota niin se on se sensitivyy, herkkyys on pielessä, aina pitää saada, että mä en tiedä voiko jotain jotenkin saa näitä näppäimisiä, niitä pintauksia muuten. Teki trollaamalla. Mutta no ainakin... No tuossa tutu ainakin pois askus, että ei oo niinku mitään, että ei oo näppikset niinku vikaa sillä tavalla, että... Ois pintattu väärin joku näppäin. Ja taas. On pakko väistää, näittekö takapeilistä, tuota peilistä. Tää mä tuli vittulemaan tuokin, jaa, no niin. Mä oon pakko joku niinku piilokamera oikeesti, et se on muuta vaihtoehtoa ole. Mutta se on mitä mä teen 1100 jaksoa päälle, 1130 jaksoa noin. Eli summerkaaria plus siihen joku varmaan toista sataa live-lähetystä. Niin, peli on pelattu joku 1500 tuntia melkein. Niin mä en tässä kohtaa tiedä, mitä pelissä tapahtuu oikeesti. Ei niinku mitään käy ole, mitä tapahtuu. Ja taas. Miksi ne itse on vaihekepi mu... Oot mä vittu katsella trollaan oikeesti. Onko se, että missionpäki tekee niinku nauraa tätä, mitä klapaa nyt tällä niinku meni ansaan niinkö? Taas! Eihän nyt mikään niinku maailmassa ottaa vaihekeppiä voi itse säätää niinku vapaalle yhtäkkiä. Keski ajoo. Niin voiko se olla tuo niinku GT-vaihekeppi, mikä niinku luistaa? En usko sitäkään kyllä. Ikinä tämmöstä on tapahtunut tuon kanssa. Mutta niinku selvästi mä voin tällä mennä kiituskistaan tällä autolla, en mitenkään. Okei, mä niinku päästään suoraan puoleen valikossa ja auto heittää vapaalle, sitten niinku lentää mantakakkuun päälle, kun mulla on täydet kierrokset. Eli... Joo. Mutta kyllä tällä kyllä pystyy niinku tällä niinku näette kaupalle menemään. Tämmöstä kävelyvauhtia. No taas kuuluu, vaihekeppi ääni kuuluu. Onko tuo vaihekeppi kirottu vai? Mä en tiedä, voiko se vaikuttaa vaihekeppiä niinku modata silleen. Et se ei trollaa. Niin monta tämmöstä juttua niinku pystyy niinku säätämään niinku yllättävän paljon. Mutta mä en usko, että moni tekijäkään niinku tätä tämän niinku... Missionpäkin tekijä on niinku trollannu. Joku nyt tässä on niinku... outo oikeesti. Voi olla looginen selitys tai sitten joku niinku tämmönen yliluonnollinen selitys. Mä en niinku ymmärrä tää yhtä, ettei kukaan tee sitä muukkaa. Mutta auto on niinku muuten kyllä 5x5 kunnossa. Mikä tavallaan on puuttunut nuo ratarenkaat tosta, se voi vaikuttaa siihen... Pitohomma alussa. Onhan täällä ole kauppakaan, okei mä kuulin janoakin tänne kohta, no. Herään tuosta, onneksi ei se haittaa. Muihan paska sentään, hei oikeesti. No miksi täällä on ykkönen alpha 5? Teillä ei ole oikeastaan mitään väliä, kun mä katson tuota 9 ja 0 vaan. Ja Force 5-pack, se liittyy rattihommiin, kaikki nämä... Kaasuteläy... Clutch Predix, onko tuo niinko tuo? Eikö toki kyllä olla tuolla? Joo... Eli tuo homma on niinku aika... Sekaisin, mutta en mä kyllä täällä myöskään niinku mitään nää niinku tämmösiä eroja nää. Että niinku mikään niinku osuu sillä silmää. Eiköhän ei mennä sitä kelloa, kun mennään kattiin. Vitsi. Tehdäänpä uudelleen puuttaus. Eli nyt vaan tässä paikalla, mä saan vaihtaa ollenkaan. Nyt minuuttiin 3 kertaa päältä, mä saan vaihteen silmää.
Okei, nyt laitetaanpa kiinni. Nyt pitäisi vaan painoa kerämään sanon vaihetta silmää. Kään sanon vaihetta silmää. Nytkään en saa vaihetta silmää. Nyt se keppi tässä toimii. Ainakaan oikein ei oo viivettä. Paljon auton käyntiin. Nyt toimii tässä vaikka. Mikä tätä nyt autoa vaivaa? Mä oon nyt on niin oikeesti ihan sanaton. Ei voisi ehkä pensäkinä mitään yhteensopimusongelmaakaan ollut tuon vaihekepinkin, tuon GT:n, tuon konsolin kanssa ja kepin kanssa. Nyt on vittu ovikaan auki. Ja tuo on kiinni, näin että mä kiristin sen. No. Jos se nyt on joku tämmönen summarikarin propeller tai muuten vaikka autonörtti, niin vittu vois kertoa, että mitä helvettiä. Onko sä niinku kytkin vaan oikeesti niin paskana? Vai mikä tuo trolli nyt oikeesti on? No niin, sinne tulis meillä nyt lähtö tulee tässä. Mä en nyt oikeesti voi tehdä tänään mitään, mutta mä en uskalla autoon koskea enää. Ai vittu, ei mahu tuolta. Tilanne on siis se, että nyt tarvitaan katsojen apua, niin kuin tiedätte varsin hyvin. Jos olisi autotoimi, olisi mennyt kisaa heti muuten tänään. Se oli idea, että mä menen tuonne kiihdytyskilpailuun tänään. Vetämään yhden vedon. Sitten en osaa enää odottaa toista vetoksia kestää, että pääsee ajamaan, mutta... Näin. Ei taaskaan päästy ajamaan. Tämä on niinku saatana outoa, mutta... Minkäs teit apua äkkiä, ei chattiin tuonne kommentteihin apua. Nyt niinku 100 000 kommenttia sinne. Mikä on se syy? Onko se yleiset, se on kytkin vaan niin satasti luvista, se on paskana? Vai onko kepin kanssa jotain ongelmia? Vai onko Tomisenpäkin tekijä trollannu? Eli näin. You're not.